This is rocks. Mun nimi on Kivessilma. Hoiva Kivessilma. Mä oon 31-vuotias jo. Mä oon viljellyt Nakkilassa. Mä etsin semmoista naista, joka jaksaa tehdä työtä ja sitä on kiva katsella. Kiitos! Hei hoi, sä jätkän nova kultaa. Oi oi. I like big butts and I cannot lie. You other brothers can't deny. Everybody look at me, me. I'll walk in the door, you start screaming. Oi, Esteri. Tässä on 35-vuotias Esteri Sundelius Utsiolta. Esteri, nyt kun olet tavannut Oivan, vastasiko hän kaikkia odotuksiasi? No joo, suurin piirtein, mutta laiha poika se kyllä on. Niin tosiaan. Kiitos. Toivottavasti voitat. Oiva. Unelma. Tässä on 25-vuotias Unelma Liimatainen Kankaanpäästä. Unelma, miksi lähdit mukaan tähän ohjelmaan? No kun minä ajattelin, että tuosta Oivasta voisi löytyä vaikka mulle se oikea. Kiitos. Toivottavasti voitat. Tässä on 18-vuotias Ines Holmberg Helsingistä. Ines, ketä epäilet pahimmaksi vastustajaksesi? Kyllä se minä itse olen, että oletko nähnyt noita edes? Niin kiitos ja toivottavasti voitat. Sehankin. No niin neidit. Mennään vaihtamaan vaatteet ja voitti viedä laukutsamassa, niin lähdetään paanalle. Tykkäätte Nakkilasta? Mä luulen, että me mennään ainakin juhliin. Tää on muuten minun kommeita vettä, että hyvin sais varmaan tukkeja. Kattokaa, se on ihan orava. Se on kyllä jänis. Neidit ovat saaneet tehtäväkseen poimia marjoja metsästä. Näin testataan heidän selviytymistaitojaan. Joo, täältä tähän aikaan vuomesta mitään marjoja löyvää. Iso-Peppu löysi jotain. Perhana soiko. Mene jo. Herra jästäs. Iines taisi hukkua. Sinne meni. Naiset eivät saaneet marjaa, mutta saivat kuitenkin pelastettua Iineksen suosta. Iineksen tapaturman takia hän joutui luopumaan leikistä. Mutta koska Nakkilasta ei kulje busseja, hän joutui jäämään viikonlopuksi tänne kartanolle. Oja! Ja mä sain sen! Arja tähti! No neidit, eiköhän ole aika mennä yöpuulle. Kuka tulee nukkua mun viereen? Vitsi vaan. Teillä on ihan huoneet tuolla ulkona. Ai, mä olin jo suostumassa. Niin. Jätetäänkö peli pois? Kyllä se löytää vaan. Naiset ovat saaneet tehtäväkseen lypsää lehmää. Tällä testataan heidän emännän taitojaan. Ettyihin mun villapaisaan. Mä voin aina kuvitella sut maataloilla. Siisti.
siinä on hiehoi 4 kappaletta hiehoiset alkuun. Iltaa neidit! Mä oon nyt tehnyt tän valintan ja mä tein tän oikeastaan sillä perusteella, että kyllä mun mielestä naiset täytyy saada kiinni, että ei sitä muuten tunnistaa mitään, mutta tää henkilö, kenet mä valitsin, oli myös kaikista kaunein niinku sisäpuolelta. Unelma, tuus tänne! Ai ihana! Hemmetti. Koska täältä pääsee pois? No, viikon päästä menee seuraava bussi, mutta tossa on toi isännän manki. Nonne. ha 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 ha.